Okei. Lähdetään po... Mitä? Hei, äkää nyt saatana riauku. Tuolla, ahaa, vittu näin. Haukan katse, älä vittu yritäis leikkiä piilosta mun kanssa. Ui vittu. Joo, ja siellä kaksi, siellä toinen. Aa, vittu. Sarkee vaan niin perkele. Okei, sit se toinen. Vittu on tuolla tullut, saatana. Mä hyökkään suoraan päällä. Mä oon kimpussa kuin iilimato, saatana. Ai, lyödä, vittu. Ihan oikein. Din, mä pistin. Ei mitään, olen hiljaa. No, katsotaas mitä täällä on. Pam. Onks täällä mitään? Käydään kattoo. Tällä ei nopeasti. Hyi, mä en halua. Yeah! Toi ei onnistu yllättää. Vittu. Hiilinki. Lintunen. Okei, täällä siis ei ollut mitään muuta. Oi tätä turhuutta. Ja mitäs täällä on? No vittu. No niin. Tuo ruumis, okei. Elikkä tää on tämmöstä. Voi ku kiva. Oli tosi hyödyllistä käydä hakea joku vitun lintu, uhrata henkensä linnun takia. Exitti voi kyllä, olisko tää totta, että mä pääsen pois täältä. Noni. Toi bukas. Aha. Save checkpoint. Nyt äkkiä pois täältä. No. Ei. Mä en halua. Okei, nyt tää on skepi. Noni, mä tuun nyt täältä. Lintu. Sing me little bird. No. No vittu. Ei, älä vie mua. Ei mä halua. Ja niin siinä tuli käymään. Okei, ne on kuollut. Kuka olisi ikinä uskonut? Jep. Flaps. Image received. Well, what do we have here? A matchmaker. Index finger. But it's not quite right. Looks like you have a male corpse and a female mannequin. Exactly the opposite of normal. Well, not normal. Thomas, photograph the victim's face. Joo. Otan kuvan perseestäni ja lähetään sulle. Mitä toi äijäkin on tuommoisen mannekiinin näkönä? Shape and color of the facial mark is consistent with the painted marks on all the male mannequins in previous matchmaker crime scenes. But this is strange. Thomas, get a shot of his right hand, will you? Monta saatanan kuvaa sä tarvit. Over to the balls. No, mä huomasin sen jo. This guy's the matchmaker. Well, he certainly didn't kill himself and set it up this way. Niinhän sä luulet, niinhän sä luulet. Din. Okei. Okay. Kyllä vasta oli kans vaikea kohta. No. What is it? Ei! Noni, tota ois voinu estää!
kla veriripuli. Joo. Mitäs mä nyt tän? No, okei, okay, mä menen tänne ilmeisesti. Juu, minä pidän taskulampun pää. Haulikko, ota se haulikko! I can hold them much longer. Vitun nössä. Ja kannattaako tänne yksin lähteä? Idiootti! Puski. Oho, haulikko. I think I've got something, Thomas. Joo, mä oon haulikko. The newspaper clippings you found in the room at the metro station? Each of the articles talks about a serial killer. A serial killer that was on your case list. 9 names were mentioned. Of those, 7 of the 9 were crossed out in each of the clippings by a black felt tip marker. The only names that weren't crossed out were the matchmaker and the torturer. Of the names that were crossed out, all those cases have gone cold. And now you can cross off the matchmaker. Wait, are you implying that there's someone stalking serial killers? So what, he goes around killing killers and then he marks off their name in his little personal diary? Onko se niin iso juttu? It does, but it adds up. It almost makes sense. Hold on. Kytä tulee. Ah, shit. Rosa, I have to call you back. Joo, joo, joo. Vittuhan haulikko. Okei, okay, vittu, nyt tapahtuu. Hyi, vittu. Okei, okay, se siitä. Ota nyt vittu kakkosnelonen. Run, bitch! Siellä on homo. Juokse! No niin, tuu tänne. Nooo. Tum tum. Okei. Okay. Ei vittu, lyö. Lyö vielä uudestaan. No niin. Kuole nyt, saatana! Jep, nyt pois äkkiä. Jaan Ilka poikkeaa turvalteen maahan. Tähän loppu peli. Kiva kun katoitte. Morjes. No ei kai tänne vielä. Jatketaan, jatketaan. Summary. It has been discovered that humans are being affected in the same way. Rotta poiki. Katsotaan videot ja lopetellaan sitten tähän. Sorry. So, the fingerprint in the metro station and the boot print are not the matchmakers, but this other guy. So, is he the torturer? Doubtful. It's not the torturer's MO. Think about it. The final murder in each of those cases on your list ended with a killing similar to the previous ones. This guy goes around and kills the killers in the same way that they're killing the innocent. He's Lintuja. Like a Uber killer, a serial killer X, a perp not on your original case list. Uber-killeri. So this serial killer X kills serial killers. He takes them down using their own methods. If the torturer is still at large, what's his MO? Pretty sick stuff. He likes to abduct people, torture them for fun, then let them loose and hunt them down. His goal is to drive them to suicide so he doesn't actually deliver the final blow. What is this city coming to? All right, so I've got to find the torturer and save his ass so the new killer doesn't kill him? Life of an agent. Yeah, well, I'm no longer an agent, apparently. Sorry. Look, I can't get you the bureau dossier of the torturer now, as you can imagine. But we can find out some public information. And I have something else you need to see. Okay. Well, it's too dangerous for me to come to the bureau. Can you meet me at the city library? En tietenkään. You know there's been a fire there. The whole thing shut down for repairs. Exactly. There's damage, but there's gotta be a terminal or two still working. And no one will know. Can you meet me there in, 15 minutes? I'll be there. I'll be ready, I'll be ready. Joo! Nyt voin sanoa teille, että haistakaa pitkä oisterin uija. Tää peli päättyy tähän. Joo. Ja jatketaan ensi kerralla. Moikka moi!